Ihmiset on kysynyt, että miksi mä kuuntelen kääviä. No, se on sen takia, koska me pelataan Minecraftia sen kanssa aika usein, niin joo. Moikka, mitä menee äijä? Okay. Joo. Mikä on sun lempi tanssimuovi? No niin, mä tietysti. Hei kääviä, mihin sä menit? Ootko sä tulossa? Mä oon tulossa! Saanko mä ottaa yhden sun kokan? Pidän kaksi käsi kiinni juomista! Onks toi alkoholi? Huomista kun tartu tuopista! Flexaaks se tällä hetkellä? Ja mä en flex! Okei. Laulappa meil yks sun biiseist. Eli kaikki on fine, vaikka en oo paikalla kun patsas. Yeah, mä en ollutkaan ennen kuullut tota. Eikö sä tehnytkin? Missä sun auto on tällä hetkellä muuten? Autoja! Okei, moikka. Nähdään taas. Ensi video sitten.